No se on Four Wheelin Suomi, Ville, morjesta. Meillä on tässä hieno Suzuki Samurai esittelyssä ja tässä on Sami auto-omistaja. Ja kerro Sami vähän tietoja autosta, että vähän akseleista, vinssistä, moottorista ja muuta, mitä tulee mieleen. No auto alunperin mallimerkinnältään 410. Nykyään se voi niin rikkiä Samuraiksi, kun siellä on Samurai-akseli, vaihelaatikko, moottori ja kolaatikko välitettynä. Tuossa nyt, no tuosta vinssistä on vaikea mennä sanomaan, se on meillä ensimmäistä kertaa vasta. Okei. No se näyttääkin aika siistiltä kyllä, se ihan suoraan sattunut. Käytettynä se on ostettu, mutta meillä se on vasta ensimmäistä kertaa nyt käytössä. Katsotaan, no on se ainakin porukka kehunut mallia. Se on runva. Black Edition. Joo. Kyllä se varmasti on hyvä vinssi, ei epäile. Runva on laatumerkki, että se on. No ajettu ja rakennettu. Tämän kisan jälkeen menee telakalle taas. Poistuu tieliikenteestä. Joo. Tehdään vähän pieniä parannuksia vielä. Onko sulla leimassa tää auto? On. Joo. On ihan katastettu kilpien välissä oleva. Joo. Meidän kopitääkki. Totta kai. Joo. Tämä on huomattavasti helpompaa. Niin. Ei tarvitse tapella katastuskontrollilla hiski takaa näitä, kun ne antaisi niitä kilpiä. Siirtolampuja, juu. Kyllä. Toiseksi se saa kesällä kerättyä nakkikioskiakin, jos siltä. Mikä se alkuperäisen auton niinku vuosimalli? Moottori on kiinni. 84. No oli jo, 84. Okei, juu. Onhan sillä niinku alkuperäisen niinku ikä jo. Tietenkin kun on vaihtunut tekniikkaa, niin ei se tietenkään enää ihan ja siinä. Ei tätä enää uskoisi samaksi, mitä se oli, kun se Jyväskylästä käytiin autotallista. Okei, joo. Ja se piti olla vain, että takajarruja vähän herkistelee ja vie leimalle, mutta mitä 4 vai 5 vuotta, kun se kesti se leimaremontti. 5. Joo. Aika mennökö siivillä, niin muista aina. Niin, kyllä. Näiden kanssa menee paljon aikaa. Mut kyllä lopputuloskin on kiva sitten katsella. Onhan tässä niinku näkee kyllä, että on niinku paljon nähty vaivaa tämän auton eteen. Vaiva. Kantapää kautta. Niin, aina sitä oppii. Onneksi on hyvä tiimi, mikä jeesaa. Juu, tarvii yksin tehdä. Ei tarvii itsestään tehdä kaikkea. Yhdessä suunnitellaan. Mikä sellainen moottori sulla? 1,3 litrainen siellä. Dis. Bensaa, ei mitään diesel. Pajerolla on aloittanut aikoinaan harrastamisen kanssa. Joo. Kartturin kanssa suunniteltiin valokuvien perusteella sitten peltipakosarja ja siitä tuli yllättävän toimiva. Kyllä. Kivasti tilaa konehuoneessa. On, juu. Mahtuu tekee. Joo, ei tarvi sillä niin miettiä, että mitä jos mä pistetään tohon, niin ei se mahukas. Paitsi on välillä semmosiakin, että rupeaa miettimään, mihin sitä laittaisi. Kyllä. Mitäs tuossa konepelissä lukee suomeksi? Niet problem, normaali katastrofi. Ei ongelmaa, normaali katastrofi. Just sain nyt itekin luettu kyllä, koska sanoit sen näyttää sen. Kyllä. Tuollakin on maskotti keulilla. Joo. Tuo meidän toinen vissiapina. En halua siihen niin. Pitäähän maskotteja olla. Pitää. Mitkä akselit tuotissa? Samurai vapaat akselit, ei ole lukkoja missään muussa kuin ovissa. Vaikka Sotkamo koostevideossa voidaan epäili meidän ovien lukkojenkin toimivuutta, mutta kyllä ne vaan on toimivat lukot. Lehtipakat on tosiaan eessä, ne on aika tuoreen näköiset ainakin. No niillä on ajettu tämän kisan historia. Joo. 4 vuotta ajettu. Okei, no vaan niin siisti. Ne alun pitää 3 tuumaa korottavat. Joo. Mut ne on löysähtänä jo. Niin, kyllähän ne rupeaa ajan kanssa väsyä. Onko sulla niinku iskunvaimintimet niinku minkä merkki? Joo, ne Raptorin 4x4. Joo. Ne on niinku vähän jyrkeämmät. Kyllä. Tietysti samassa suhteessa vähän pitemmätkin kuin korotussarjalla. Niin joo, kyllä pitää vähän pitemmät olla. Norkkiven sievä. Se on pojan käsiala. Joo. Sattuu löytyy hapokestävää putkea sen verran hallin nurkasta. Nonni. Se on, juu, ei ruosteen, se on paljon paremmin näköinen kuin maalla. Ja tigillä ite laitat. Joo. On hieno sauva. On.
Voi vaan unelmoida, että joskus Se on se sen hittaa. näköistä, että kyllä niinku pojat vastaan sanovat, että se on hänen hitsa. Joo. Viime aikoina kyllä kaikki hitsat. Tässä autossa on pojan hitsaamia. Minä olen ulokoistanut ne. Se on nykyään parempi hitsari kuin minä. Niin. Minä piti enää ressiä kantaa siinä asiassa. Niinpä. Rengastus. 302. 3.2 ja 9,5 tuumaa leveä. joo. TSL Super Swamper. Super Bumperi, niin mä... Kangasmaastossa on ihan hyvä, kannella ihan hyvä rengas, mutta pehmeillä ei ole. Joo, maltilliset Suzukiin, kun välillä näkee Joo, Suzuki aika kyllä. kovaa. No kyllä kun tuolla Sotkamossakin kun oltiin, niin ykkösellä kun hiipi, niin ei ollut suolla niinku ongelmaa. Joo. Kakkosta kun veti pesää, niin ei varmaan menty kuin 10-15 metriä, kun se läksi jo Juu, keulaa sitten. painamaan niin Joo. alaspäin, kun ajettiin liian kovaa. Joo, ja sulla on tosiaan välityksiä pistetty uusia. Muovikas Joo. välityssarja on jakolaatikossa. Joo, Menee riittävän hiljaa suomeksi. kyllä. Nyt tuolla kaaret ihan koko auto ympäri, että suojaa vähän. Nyt ei ole oikeastaan kun nojailukaaret. Niin, joo. Lähinnä suojaa koria, jos nyt sattuu vähän johonkin. Niin, ettei heti oo pelit rytyssä. Kyllä. No ei oikein taho enää pelitä, ihan siihen löytyy. Joo, vanhempia autoja ja niin ne on sama. Sitten varmaan purkuautotkin rupeaa olemaan jo vähissä. Kyllä nämä rupeaa olemaan jo niin katoavaa luonnonvaraa Joo. markkinoilta. Että... Sitten kun Suzukit on tosi haluttu ja No, offroad. sit jos löydät, niin sit saat kyllä maksaa itsekin. Joo. Sun takana viisiä. Joo, se on ihan siellä auton alla ihan. Ei näe joku Niin, ihan joo, apalla. kato tuolla, joo. Polttoainettakin tilalle laitettu. Joo. Laitettu, siellä on varnin 8,5. 6,5. 6,5 varnia. Tää on niinku 3 paikkaa niinku se on. Joo. Joo. 4-paikkainen räkitterissä, että se on No joo. niinku tilapäiskuljetukseen saa ottaa 2. Ai jaa, niin joo. Ei ole tuohon puuttunut 3. penkkiin millään tavalla. Ei, joku se on vyöllä varutettu penkki. Onko se niinku, millä niinku, onko se henkilöauto nimi? On. Joo, se on bensakone ja se vielä ei kukaan vaihdatkaan pakettia. Veneen penkki, mikä siihen on laitettu. Juu. Kyllä on silleen niinku ihan mukavaa tää istuskella. Ei tietenkään ihan mahdottomasti varmaan tuu matkusteltua siinä. Pitkät rastivälit lähinnä. Juu. Siirtymättä. Lisää valoa, ketä näkee tänään illalla ajalla. Toivon mukaan. Joo. Noilla valoilla on näkynyt ihan hyvin. Joo. Harrastettu on jo parikymmentä vuotta. Aika liki. Mitä paljon olet käynyt nyt suunnittuskilpailussa? No nyt vasta, no itse aikoinaan kaverikaan aikoinaan tiedettiin yksi kappikaus vuosia sitten ja tällä autolla nyt oli tänä kesänä vasta ensimmäinen kappikaus. Okei. 3 kapin kisaa on käyty ajamassa Joo. tänä kesänä Tänä vuonna. tai tänä vuonna. Ja Oma mielipide, miten on mennyt? nousu suhdanteisesti. Ensimmäisessä kisassa takakartainen räjähti ja ei saatu uutta mistä, sieltä vähän heikompi tulos, mutta sen jälkeen niin pisteet vaan koko ajan nousuu. Okei, no niin. Kuuetta 5. sijoilla. Karrania lukuun ottamatta on vissiin hyvin laitteet kestä. Joo, ei ole ollut Joo. mitään tuhoja. Pöytällä oltiin 5 ja nyt oltiin Sotkamossa kanssa 5. Joo. Teillä oli tiimin nimi Team Naa. Miksi on vaihdettu alkuperäisen? Se tehtiin semmonen avattava. Joo. Nyt on se lasikin tuolla hallissa ihan täysin ehjä. Niin ei oo ajamalla. Ei oo, mutta se on vielä vähän vaiheessa vaan, jos sitten tulee vielä nuo auki laitteet. Kyllä. Kuoleva aina kaikkea muuta kuin sen suhteen. Niin, niinpä. Ileketkin jos hallissa valmiina. Aina ensimmäinen askel on hankkia jotain ja sitten seuraava askel on 3 vuotta myöhemmin laittaa. Itse asiassa kun se ei kuulu ihan nyt prioriteetti ykkösiin joku auki pysyvä takaa. Kyllä, niin ei se sitä tehdä. Joo, Sillä siihen ei ole niinku panostettu. Sanotaan, että ensi talven aikana niin se tulee. Kyllä. Ensimmäisessä kapikisossa se on semmoinen, kun se pitäisi. Joo. Toivon mukaan. Jos ei taas karkaan lapasta, niin Katsotaanpa vähän ohjaamoa. Sulla on tämmönen harvinainen penkin päällinen, eli offipalsta.com penki. Niitä ei ole tehty, kun painettu, kun määrätty määrä. Kyllä, näin mä oon Mulla on ymmärtänyt. niitä 2 kappaleita. Joo. Sä oot ollut hereillä silloin, kun niitä on ollut myytävä. Se on silloin, kun palstalle tuli silloin aikoinaan, kun eräämyytiin, niin Kivi oli ensimmäisten joukossa tilaamassa niitä. Joo, ja sä sanot sitä, että tosiaan lukkoja ei oo niin muuta kuin ovissa, niin miten se sun mielestä niin kuin ajoneuvon
kyvyt kuitenkin on hyvät. Kaiket on. On, mutta kyllä niitä vain lukkoja, niin tai ainakin taakse kaipaa sanan välillä niitä lukkoja. Se vaan kun... Se on sitä rahaa juuri, että ei ne ole jälkeen sanonut paneemalukat ja sähköiset lukat, mutta ne on kalliita. Ei tätä tiedä Suomena kävisi tulla. Niin. Mitä on arvostus? Me ei ainakaan ihan hirveästi tarvita, kun meillä on noin vaijerit, että voidaan myydä halvalla sitten eteenpäin. Jos arvaani osa. Euro vaan halvemmalla, mitä lahjakortin todellinen arvo. Kyllähän se on. Oikein sama peili kyllä. Ja ketterä, kun on pieni auto. Se on meidän rohjo, se on semmonen, että ei pääse mihinkään. Kyllä tää on niinku, mitä silloin aikoinaan itse pitkällä Pajerolla ajo muutaman retronkin, niin tää on niin paljon mukavampi. Se kääntyy johonkin ja uskaltaa mennä puitten välistä. Kyllä, ketteryys on vauhtia kuitenkin. Niin, no panssaroin. Sitä ei ole muuta kuin jakolaatikossa. Niin, siinä on jo itse tehty tommonen aika vahvan näköinen. Itse 5 millistä kun toi jo. Olis toi Johannesella? Joo. 3. Se on palstalla semmonen kuin nimimerkki Johannes. Okei. Niin se on sen käsialaa. Joo, niin se joo. Se on kun laser leikannut ja taivuttanut ne. On kyllä hieno. Eikö ei ollut hinnankin roppussa, kun se tekijä möi, niin ei viittinyt itse siihen hintaan ruveta ajattelemaan, että lähde ostamaan Niinpä. materiaalia ja suunnittelemaan sen, kun toinen on tehnyt sen jo puolesta. Niinpä. Se möi aika paljon noita. No, voi ihan varmasti olla kova myyntivauhti. Se nyt tekee perään noita. Se on varmaan kyllä kanssa. No pankkisuoria se on tehnyt kanssa. Joo, ja sit oli vielä kolatipo vastikkeet. Joo. Yksi semmonenkin odottaa hallissa, että sille tehdäänkin hikkuja. Joo, no niin. Se on, jos keretään edes talvella, pakko keretä. Kiitos tosiaan paljon, että saatiin esitellä Sami sun hieno Suzuki. Ja tässä tämmönen tarra, meidän kanavan tarra. Ei oo pakko liimata mihinkään, voi laittaa jääkaapin oveen. Ja sitten tuossa on 3 pienempää, niitä voi antaa kaveran tai itse liimalla niitä. Kiitos paljon. Oli ilo esitellä sua. Kiitos kun katsoitte video. Pistäkää kanava seurantaa. Ja se on morjesta.